Oho. Takapää lähti. Alta. Jahas. Tänään ollaan Tornarissa. Ulkona on rapsakka, melkein 10 astetta pakkasta. Mukavassa jääpeitteessä edellisten suljen kelien pohjalta. Ja siinä on rajansa, mihin asti noin astat riittää, joten tänään ohjelmassa on laittaa tilalle ruuvirengasta. Ja Jani on tässä ystävällisesti mulle semmoisen askarrellut. Vähän täytyy tehdä, saada kontenttia. Niin just. Sä oot ottanut tämmöstä puuhaa itsellesi. Kuis tämmöset syntyy? Ajan kanssa kipeillä selällä lattialla istuen ruuvat. Ai kavala. Toi kuulostaa just niin ei houkuttelevalta. Pistetään katsojille vinkkinä, että jos haluatte kiusata Jania itsenne sijaan, niin pistäkää Janille viestiä. Mä laitan videon descriptioniin Janin yhteystiedot, niin sieltä voi kysellä ruuvirenkaita itselleen. Joo, sinne vaan. Lyödään paikalleen ja mennään kattoo, mikä on ero piikkisikaan. Tää ei ole niille, jotka hakee niitä grammasäästöjä. Ei tosiaan. Kyllä tää on varmaan puoli kiloa lisää painaa toi renki. Sisäajo on vähän tämmönen, jotenkin tänne asfalttitiellä 20 kilometriä ei oikein nappaa. Alright. Käydään läpi. Hommiin vaan. Ruuvien merkittävästi korkeampi meteli nastoihin verrattuna ei ollut ainoa ero, jonka havaitsi jo ensimmäisessä käännöksessä. Renkaanpito oli aivan huima. On siinä grippiä eri tavalla. Vähän jopa pelottaa omalla tavalla, kun siellä on sitä pitoa niinku ihan niinku sillä kun ei tiedä sitä pidon rajaa ollenkaan. Ei tiedä mitään siitä. Sitten on tosi jännä, kun keula menee vähän kovaksi pakkasilla, mut sit niinku renkaat on antanut pikkusesta joustoa. Nyt kun niissä on ihan törkeät paineet renkaissa, niin ei tuu sieltäkään. Se on aika harsh. Talvia nyt keulat. Niin joo. Sulla on muutenkin keulaa pikkusen enemmän kuin... No on vähän muutenkin joo. Mä merikyppyy vähän eri tavalla. Se näyttää jonkin verran toimivankin, et... Nyt ihan ainakaan. Viikkoa aikaisemmin jäinen Mambarata oli ehkä päivän kuumottavin kokemus, joten se piti tietty mennä testaamaan uusiksi ruuvirenkaalla. Wow! Ai saatana! Yes. No niin.
Oltiin sitten päivän ekat, jotka veti sen. Näköjään joo. Ei ollut näköjään renkaan jälkeen. On noissa pitoa. Oh! Aivan sikana. No, aivan sikana. Vähän pelottaa, että kun peräpää on sit taas vanhalla nastalla. Tyt. Katso. On nois järkyttävä pito. Tuossa oli pari aika jännää paikkaa, kun lähtee perä kyllä uimaan. Niin kuin. Joo, siellä alussa etenkin, niin perä vaan menee ihan omiin menojaan. Ja vähän mä aloin haaveilee sit ruuvirenkaasta takana. Tattis semmosen niinku koko renkaan peittävän takalokarin käytännössä sitten. Ne toimii aika huonosti taas DH-hommissa. Niin ne yleensä toimii. Joku patentti rakentaa siihen ympärille. Patentti. Ryttis tarjoili tällä kertaa päivän liukkaimmat jäät. Pelkkää alamäkiä verkkokaupassa on muuten nyt ihan uutta alamäkiaiheista vaatetta ja tavaraa. Linkki kauppaan löytyy videon kuvauksesta. Oho. Takapää lähti. Alta. Jahas. Kaksi kertaa lähti perä niinku täysin alta. Tornarin radat testattu ruuvirenkaalla. Miltä se ruuveilu maistuu? Elämä rupee hymyilemään. Ajois kesällä, mutta sanotaan nyt näin, että äsken puhuttiin sit takarenkaan pidosta, niin se sanotaan, että tavallaan kaipaa sitä ruuvia sinne taakkekin, että saisi semmosen balanssin siihen, niin kuin, mitä uskaltaa luottaa, että tietysti eka päivää ruuveilla mäessä, mutta ei ole ihan valmis luopua haarvalistansa kuitenkaan. Ei kuitenkaan. Mut joo, kyllä toi muuttaa aika erilaiseksi ton niinku jäällä ajamisen. Toisaalta tää melkein -10 astetta muuttaa kyllä pyörän tuntumaa sitten taas muuten pikkusen vähemmän lepposaksi, että vähän joutuu totuttelemaan. Vähän siitä totuttelua, mutta kyllä se, siis sanotaan näin, että talvikeli niin ruuvi on ruuvi, että kyllä niin tajuton ero siihen, että nyt voit nojata permiin ja tavallaan se, että ainut mitä pelkää on, että se takapää sieltä yhtäkkiä vaippaa alta, että se on ehkä vaan tää ihan alun totuttelu taas. Kyllä. Ei muuta kuin kaikki ruuveen rakentamaan, että ei tässä oikein voi muuta sanoa. Ja ne, joille ei ruuvin rakennus maistu, niin pistäkää Janille viestiä ja tilatkaa sieltä ruuvirenkaat. Jos katsotte tänne asti, pistäkää vielä peukku videolle ja nähdään taas ensi kerralla.